Morjesta, morjesta. Pilkki kansa. Pilkille on mänössä ja 2,5 kilometriä on autolla ajellut ja katsellut tämmösiä järkeviä paikkoja, minkä pesisikö Pilkille. Sen verran vähän se jäätä, että en oo kyllä lähtenyt, mutta tänään aamuna tunnin ajellut autolla. Ja tulin tähän nyt, mistä aloitin tämän kaavan. Ja sieltä on kyllä mahdollista suoha ihan ok ahonia, mutta lunta on jo pikkusen jäämpiellä. Huomenna tullaan lisseen. Ja silloin loppuu lampihommat, kun lunta liikkuu. Saatte 5 senttiä, kun lunta lammelle, niin minä en lammelle ennen tule. Että silloin se loppuu, se viimeinen kikka laantui. Teillä on niin hyvästi jää, että teillä uskaltaa vaikka mopolla ajia. On yli 10 senttiä. Minä ajattelin nyt, että lähden tuohon toiseen piehän. Lampai tuonne. Piti näkyy tuosta kamaralle, jos on sähkölinja kulkku. Sitten sähkölinjan alta ruppan kaarrailemaan ja kaahtelemaan. Hyvä keli on tänne, ei tuule. 6 astetta ollut pakkasta aamulla nyt pelahtumaan 2 astetta sen päälle. Kävellään tuonne ja ruvetaan tuolta kaahtumaan. Sotsko meidän kunnäköinen ilta palaa meille. Esiin. Hipsitään tuonne ja laitetaan vehkeet iskuihin. Ei muuta kuin kalaa onte. Jikille. Jos näkyy jotta isompia kaloja, niin ruvetaan sitten morrittelemaan, jos näin ei ota jikkiä. Tämä lampi on semmoinen, tässä ei niinku semmoisia mitään muotoja tässä, että tämä on niinku semmoinen keskeltä syvää ja rannat sitten, tämä ei syvää, mutta semmoista 3-4 metriä ja rannalle sitten loivenno, että lähdetään vaan suoraan tuonne eteenpäin. Ruvetaan tästä kahtelemaan. Kahtelemaan aina 50 minuuttia per avaantui. Vähän viputelle. Katsotaan joku sille. Tullaanko siltä joku? Jos ei löydy, niin se ei varmaan sitten löydy. Tämä on varmaan viimeinen lampikeikka mulle. Että tämän jälkeen minä rupean auttelemaan kunnon vesille pääsy. Kyllä me siitä kun villeet otetaan pois. Vaikka ei se oo. Sen verran, että vileet sopii. Siinä voisi olla vielä isompi yksi tuossa. Sehän lähti tulemaan, tullaan pikkunen ohi. On se kyllä vaikea on myös kuvata tätä Active Targetin ruutua. Että kyllä mulla on ikävä on 2D-hommia. Se on niin selkeä näyttö. Katsotaan, jos jatketaan 2D:llä sitten pilikki hommi. Tulee nyt sieltä pohjasta. Kovin varovaisesti tullut kahtomaan. Pien tullut sieltä. Kävi naplomassa. No nähdään kuin isompi. Mä jo vile ahon. Ihan niinku oikein. Oikein vile ahon. Tuossa oli pienempi. Ei tässä matalassa on kyllä niin vaikea sanoa tuosta. Luottamme näet sitä mitään. Jotenkin näytti se toinen, mikä oli tuossa kuinkin vähän isommalta vile. Nyt se vähän kävi kahtomassa sieltä alempana se. Mikä tuli sitä jikiä äsken kahtomassa?
Puutetaanpa lähemmäs, sillä oli vähän mielenkiintoa laittanut tuosta vähän viputtelemaan nostamaan. Sieltä se nappas. Ei tämä ole kyllä se, mitä minä yritin. Kyllä aika pikkuinen, mutta... Otahan tuo kuulu, kun minä olen sanonut, että ei ole niin pientä ahdollista, minä en bile, että irrottis. Siinä se on. Niin minä vaan sanon, kuule, kaveli härmäsi siltä. Tää on hyvä ahdollista. Melkein jo kesälläkin, niin kesäahdiksikin ihan. Ihan ohko. Ihan pullokakalaa kumminkin. Sieltä se härnätti. Tähän pitäisi saa kohta sopan päkkö. Sen verran on jäätä, että kaarenkin sopi pystyy. Anna sille, että tällä kun matalassa pilkittäjä tämmöisellä lammella ja kala on myös erittäin passiivista, niin 15 askelta otan aina ja reikä. Niin luulisin, että jossain vaiheessa sattuu sitten aktiivisin kala, että taas semmoisen ahvenen ette, joka kahto noussa suoraan ja napsattaa kiinni. Monesti on tehnyt tänään nuo kalat, että ne niinku tullu aika äkkiä tullu tuolta pohjasta irtoot nää ja sitten alkaa se empiminen tuon piiin. Kävi vähän tökkäys. Mut sille, että tullut tuolta sivulta äkää sen tuohon niinku ruuvulle, mut sitten hiljaa lähtee nousemaan. Nyt tullaan aika iso haaki. Kyllä on haakkeen silti. No se onhan se tullut pystyille. Se on vähän se juu. Siinä näkyy hienosti se haake. Se on tuossa alapuolella. Tuossa on 2 metriä, niin tuo näyttää semmoilta metri. Voisi olla semmoinen, mä sanoin, että joku 8 senttiä, 9 senttiä. Tai eihän tuo tuota kahta louvua. Joku isompi kala pyörii tuossa. Vaikka on pieniksi haavuksi. Mutta... Teillä on monesti ollut samalla lailla, että alakujäällä, ekolle jäällä, että niinku ei se on niinku haakijakka tieltä. Se ei vaan se jostain syystä se pienempi haakikauto. Eikö saa mennä sillä ekalla reissulla se yhden haa? Tuossa on nyt 2 isompaa kallua. Aika lähellä pilikki. Morri. Lähetän myös tuota sinne, mistä saattiin nuo pari parempaa. Ei vielä kyllä näe mitään. Nyt järkevä. Että en vätsy emman kanssa sinne. Olla paikallaan sinne, sulla vettä vielä se amaatu. Mikähän se niistä oli? Kato tuon tuota. Otellaan sinne, jos niitä sinulta ne antaisi. Jos ei, niin lähetän tuon toisessa suuntaan kahdella. Yritin kuvaa tulla toisella kameralla, mutta jäässähän se on. Minä olen jo unohtunut, että mitenkin se olikin talavena niin mukava, että ei kestä tuossa repussa olla yhtä. Taas on helppo. Ruokakalavenissa lammelta suoraan.
Mä oon nyt nähnyt 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 16 reikkä. Ja kun mulla on 3, 4 ehkä semmoista, mitkä kehtoo vileroi. Tää syvät tosiaan. Lähette kaarailemaan toiseen suuntaan. En keksi oikein mitään muutakaan, niin vaihtaa morri. Mä en tiedä minne minun äskenen. Mulla oli, mä en tiedä minne minun tuo yksi onki on hävinnyt. Minä laittan siihen yksi päivä valaammeksi lenkkisoloa mulla morri. Nyt ennäks lenkkisoloa muuten. Lenkkisoloa mulla laittaa morren kiinni. Haarukka, saku, haarukka vapaa. En tiedä minne ihmeeseen se on hävinnyt. Ehkä se ottaa olla aatossa, mutta jos se ei ole aatossa, niin se on semmonen homma, että se on tippunut jonnekin rantaan. Pannaan perinteinen kultamorri. Muutamalla palluralla. Tuo on vähän liian iso, ei panna noin iso. Panna kahdella. Jatketaan matkaa. Vielä yksi reikä tuossa. Ai. Joo, kello on vartin yli 11. Ja multa vähän niinku loppuu tässä niin alue. Vähän sillä lailla, että ajetaan pannaan vehkeet pakettiin tuosta muikkäästi, nopeasti pakettiin vehkeet, sammutetaan kaikki tieltä nämä naps nips nips naps ja tuo pistetään valaamme just illalla tuosta noin ja lähdetään käymään syvälle. On siinä syökkäät ehkä just. Lähdetään käymään syvälle. Ja vaikka on, että aika huono jää, mutta mä uskon, että mä sen verran päästään siitä rannasta menemään, että päästään edes vähän piliikille siihen. Ajetaan syvälle. Ei mulla mä tästä kuin 15 minuuttia, niin minä on piliikillä siellä. Mä oon vehkeet tuohon tien varten ja ajan aaton tuohon. Ja. Kevästään syvälle. No niin, kävämpäs tästä varovasti mittailemassa. Ruppaakin tämä rotu isomman heti. Joku on tässä käynyt kävelemässä. Tuohon asti mennyt reiä. Se on 8 senttiä ainakin. Tuossa on venneen jäljet. Nää ei oo oikein hyvät. Ja mielellään kun ei kehittäis kaarata näihin kiviin, mitä pojan kanssa käytti heittelemistä tähän jälppäätse, mutta keppiä ei ole myöhelty. Kahdeksan senttiä ainakin tossa vielä. Kyllä se ilmoittaa, että se jää sitten. Se ei kestä. Aika samaa. 8 senttiä. Sama kuin sillä lammella. Tuosta näkyy tuonne killan selällä, niin killa on sulaa vielä. Tuo raile, mikä menee tuosta. Tuo tummempi ei se näkkomäärällä. Siihen kokkellaan reikä. Jos tässä jäätä sopivasti, niin silloin myö päästään pelikille tänne.
Ihan sama. Päästään tähän vähän pilikille ees. Katsotaanpas tuota. On jo jäätä tuossa ahkion pois. Katsotaan tuota tältä avaimelta missään ollaan, koska mulla on semmonen homma, että mulla on kartta piirretty tänne. Kerros. Sonarsaartti. Navioniks. Kerros. Genesis Live. Noinikkästi. Onko minä tämmössä paikassa? Oo. On mulla ihan hyvää kartta tästä. Tuolta rannasta tuli tätä aluetta voi jopa liikkiä tästä. Elikkä tuohon tummaan raelloon asti. Siinähän näkyy kaloja heti ekalla avannolla. Mä niinku isompikin varmaan kuhaa. Tästä voi kyllä kuhaan kirjassa. Kuvilta tullaan joka tumma. Näkyy suikkiu. Siellä on joku isompi kikkala. Siinä on kanssa kuho. Joku paljon on kuhia näköjään myöntänyt. Tästä on varmaan joku kala sua. Soppakala. Täkyy on hyvästi. Ihan mattona on tuossa vielä. Ai ai, kun mulla on ollut tarkoitus, että aamulla tulen tähän. Mut sitten mä lähdin sinne eri paikkaan katsomaan sitä uutta järveä, mut sinne ei pääse. Sitten mä en jaksanut ajaa kotiin, mä ajan tuonne lammille. Astunut vaan tulla tähän. Varmaan pikkukuhaakin kävi katsomassa tuossa. Tässä on niin hyvästi näkyy aina kalloa, joka vuosi alkujäällä, niin tässä on tosi hyvästi kallo. Ei oo kyllä. Ikinä en ole sanonut mitään isompia ahvenia tästä, mutta tässä on niinku hyvästi kalloa aina. Tulee joku parvi. Tuossa olisi keskimmäinen ihan hyvä otettava ahven. Se tullaa siltä. Ai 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 ai. Se olisi keskimmäinen ollut ihan otettava. Kato, siitähän se räsähti. Siitähän se räsähti. Tästäkö ne päijästä alkaa? Joku parvi tuli. No on ihan horilla syönnillä. No pistetään kultamorri. Morri kumminkin. Katsotaan mitten se. Mitten nämä tuumoo tähän morriin vaan. Et se on kyllä mitten se leveä tuosta näytöstä. Niitä kuhijakin männöä. Ennen varmaan kyllä nuo kuhaat tähän morriin ota. Eihän sitä tiiä. Joutan sitten vähän uittelemaan. Entäs nyt? Joo. Oh, minä. Jeesuomalta. Sehän on ollut tämä avannon isoin tuu. 200 rammaa. Mutta kumminkin. Onneksi lähin. No on ihan mukavaa tämä pilikkiminen. Vaikka ei tarvii aina isoja ollakaan.
tässä niinku ravvoo tuota ahventa ees taas. Sitä mä jonnin verran, mutta harvi kun on vähän pientä. Siis silleen, nuo ahvenet mitä minä saan, jos tuommosia saan, niin enemmän, niin ei sinne ei oo ongelma. Täytyy mennä oikein tähän morrinka sieltä, niitä aina nytkin lähti nousemaan. Millä se antoi? Metri haakikin tullaan sieltä. Minun morja et vie. On aika kalaisa paikka. Todella kalaisa paikka. Vaikka minkä näköistä kalloa kyllä mennä. Kuhia, on haukia, on metrin haakke, on pienempiä haakia. On vaikka mitä. Tuolla se mennä se haake. Ja nyt me lopetellaan. Joo, minä taisinkin tässä videolla niin kertoa kaiken oleellisen. Me tarvitse varmaan käydä läpi niiden juttuja tässä lopussa. Että ikiä vaihtelin jonnin verran ja morjakin vaihon ja paikka ratkaisee. Paikka on tärkeä. Joo, siitä syömäkalat, 7 ahventa ja kyllä minä lasken tämän ihan hyväksi onnistumiseksi. 5 senttistä minä isompoja kiekehto, kun ei oo niinku mitään semmoista ajokasta tai semmoista karkeita ahventa liikenteessä, niin minä 7 senttistä kehtoja. Morrillahan myös otettiin suuri osa murkkiä. Jatketaan opettelua, kiitoksia kun olitte mukaan reissussa. Otan tuosta vielä kuvan noista ja muistoksia. Kävelen tuonne autolle. Palataan seuraavalla reissulla. Se on morjesta.